Tässä ekana kun astutaan sisään talliin, niin tässä on estekalusto. Sitten estekaluston lisäksi tässä on myös tämmönen loimiteline, missä on kaikkien heppojen loimet. Ja sitten tässä on tammojen karsinat. Ja karsinoiden alla on koukut, missä on suitset. Ja karsinoiden yläpuolella on seinä, missä on kaikki ruusukkeet. Ja sitten tässä on tommonen riitotaulu. Sitten tällä seinällä on vähän kaikenlaista. Että tässä on esim. Näyttelyriimuja, riimunnaruja ja sitten tässä on tommonen arvostelupaperi ja 2 riimua. Sitten tässä on kans vähän riimuja. Tässä ei ole kaikkien heppojen riimuja, mutta tässä on osa niistä. Noiden riimujen yläpuolella on sitten tämmönen hylly. Tuossa on heppojen ruuat ja kaikki namuja ja tommosta. Sitten täällä on yksi kori, missä on ruokakauhat, joku laatikko ja sitten tässä korissa on kaikkea krääsää. Tässä toisella puolella on kans karsinoita ja tässä on siis orit ja runat. Ja sitten täällä yläpuolella on suitsinaulakko, missä on heppojen suitset.